No niin, tällä videolla laitetaan nokka kohti Vuosaaren satamaa. Tullin paperit on kunnossa ja C6 Corvette siellä odottaa terminaalissa. Ok, kaikki on kyyvissä mukana. Lähdetään kohti satamaa katsomaan mitä siellä meitä odottaa. Se on perjantai 13. tammikuuta 2023. Aika tarkkaan 2,5–3 kuukautta meni siitä, kun auto ostettiin ja nyt se on tuolla Helsingin satamassa. Keli nyt on tämmönen tällä kertaa. Oikeastaan tarkemmin kun ajattelee, niin aika hyvä +1. Mähän on ihan allerginen tolle pakkaselle, niin pahin olisi mulle varmaan ollut -30. Mä luulen, että toi traikukaan, se olisi varmaan jarrut ollut jumissa koko ajan. Eli täällä Ruuhka-Suomessahan on kaikki tietkin mukavasti suolattu sulaksi. Ei tarvi sitäkään jännittää, saa rauhassa mennä. Nyt tultiin tänne Konttisatamaan tai Konttiterminaaliin, mikä tää nyt on. Lähdetään kurkkaamaan, olisiko tuolla toimistossa joku, joka katsoisi meidän paperikuntoa, kertoisi missä meidän auto on. No niin, paperit on kunnossa. Sitten lähdetään ajelemaan vähän eteenpäin tonne satamaan ja sieltä tullaan kuulemma auttelemaan sitten. Luulisin, että tästä mut päästetään talon seinä. 1 ja 2 hallit. Liekko se jopa sisällä se auto? Jäädään siihen odottelee. No nyt lähdettiin liikkeelle. Ja siellähän se näyttää olevan. Miten se tuosta saadaan lavojen päältä? Tää kaveri on lähtenyt vähän miehekkäämällä autolla liikkeelle. Eikä se tällä tuu ottamaan. Joo, meidän pitäisi saada tosta lavojen päältä se pois, niin se olisi siinä. Suunnitelma B. Täytyy laittaa se piikeillä tohon traikun kyytiin. Joo, eli suunnitelma B. Pakko laittaa se piikeillä kyytiin. Autoon ei pääse sisälle tällä hetkellä ja renkaat ei osoita suoraan eteenpäin, mikä estää sen, että sitä ei voi vinssillä vetää kyytiin. Se nimittäin ei olisi tullut, ei mitenkään. Ja niitä ei voi kääntää, rattilukko varmaan estää sen. Joten kokeillaan pitkillä piikeillä panna perästä sisään. Right, Corvette on kyyvissä. Loppuviimein onnistui ihan hyvin. Ei tosiaan päästy autoon sisään ja niin kuin näkyy, niin sopivasti nuo renkaat on vähän kääntyneenä oikealle, niin se vinssillä lastaaminen ei oikein onnistu. Autossa on avaimet sisällä ja kun tässä on tällaiset sähkölukot, niin eihän se sitten aukee. Täytyy tutkia sitä kotona enemmän. Mutta siinä se on nyt kyyvissä. Ei mitään vaurioitakaan tullut. Näyttää ihan hyvältä. Lähdetään kotiin tutkii autoa tarkemmin.
kotiessa levittiin ihan hyvin. Siinä se on auto tallissa nyt. Ekana aletaan, ennen kuin edes mä saan sitä purettua tosta traikulta, niin selvittää, että miten me saadaan ovet siitä auki. Eikö täällä ole ollenkaan konetta? Niin, eka homma olisi saada ne ovet auki. Sen verran päästään tästä jo kurkkaamaan, että akku on tossa ja akun kengät on paikallaan. Ja 4 volttia näytti virtaa. Kokeillaan, jos löytäisi tuolla vähän virtaa akkuun ja en tiedä, toivottavasti ovet ei ole siis lukossa sitten. No, virtaa menee jonnekin, jotain napsu. Lähteekö? Yrittää. Ovi aukesi. Täällähän ollaan valmiita lähtemään. Okei. Tuota toista puolta se ei nyt anna auki ollenkaan. Saisiko se on täältä? Mistä näistä aukeaa? Mistä helvetistä ne kuuluu? Tuostako? Ei, mitä täällä tapahtuu? Lukot auki. Noniin. Melkein. Mitä lie? Valittelee. Tarviiko se tuon? No, jatketaan ton työstämistä. Joku valitus siellä koko aika ruudussa menee ja täällä surisee jotkut. Nyt kuulosti siltä, että... No, ei se lähe. Ei se mitään. Kokeillaan vähän erilaista lähestymistapaa tähän kuskioveen, eli saatiin nuo avaimet nyt tuolta sisältä. Niin täällä pitäisi olla... Katsotaan. Joku aukesi ainakin. Sitten me saatiin takaluukku auki. Ja täällä pitäisi olla... Onko? Näkeekö? Tuossa joku... Sitäkö pitää vetää niin, että saavutat toi kuskiovi. Ja sitä pysyisi nyt auki. Kokeillaan. Eli no, nythän se aukesi. Eli ovi on auki. Tällä oli se avain tuossa köytettynä. Katoinkin, että täällä on joku erikoinen putkisto täällä ainakin asennettuna. En tiedä, minkälaiset soundit on. Nää ei näytä alkuperäiseltä tuo putkisto. Niin, päästäänköhän me konetilaan nyt kurkkaamaan. Mistä se aukeaa? Tuosta. Ainakin joku mukaan aukesi tosta. Laturit sivuun. Päästään näkemään, oliko sitä konetta siellä vai ei. Tai toivottavasti päästään. No kyllähän se on. Siellähän se. Yllättävän siistin näköinenkin.
Täällä näyttää tältä. Kaikki näyttää suurin piirtein olevan kunnossa. Ei mitään isompaa damakee. Mutta joo, toi akku. Se on nyt eka. Meidän täytyy saada virtaa. Katsotaan lähteekö se ottaa virtaa vastaan. Ja jos ei, niin me voidaan sitä auttaa tuolla laturilla vähän. Eli kokeillaan vielä. Nämä. Sitten. Kuuluu kaikenlaista releen ääntä. Sitten kun mennään sisälle katsomaan, niin tuosta mä sen verran opin tuo Service Column Lock on tässä vuosimallissa semmoinen ongelma, tyyppivika. Eli se on käytännössä rattilukko tai joku tällainen homma. Ja muutenkin näissä on paljon semmoista automatiikkaa, mikä estää käynnistymisen. Ja tää on yksi niistä. Auto ei voi käynnistää ton takia. Se pitäisi saada jotenkin disabloitua tosta. Niin, ja sitä tietenkin mä ajattelin, että mä saan sitä tästä traikulta edes pois, jos en mä saa renkaita kääntymään, mutta nähtävästi tämä ei nyt estä ratin kääntymistä, eli se saadaan kyllä hoidettua, joten eiköhän me saada se pudotettua traikulta. Tässä muuta täältä löytyy. Eikö Corvetessa yleensä aina täältä käännön häpenki? Tähän tuolla on. Siellä on jotain puskurin palasia ja tämä on varmaan valo umpiosta. Joo. Tarkka katto. No niin, en tiedä, se virhe-ilmoitus tosta hävisi, kun autokäski laittaa pakin päälle ja sitten kun mä löin sen, niin lopetti. En tiedä, mitä tapahtuu. Tässä muuta täältä löytyy. CD. Ei. Mitä muuta? Ainakin märkiä kaikki. Mistä tänne on vettä päässä? Huoltokirja. No niin. Nyt päästään katsomaan. Ei tää oo semmonen leimavihko. Navigation system. Ja muutako. No tällä manuaalillakin tietenkin tekee jotakin. Enhän mä tunnu tietävän mitään niksejä, mitä näissä on yleensä. Mitä mikäkin nappula on. Tämä on vähän semmonen. Alright. Jos ei kerran mitään virhe-ilmoituksia ole, mikä estäisi ton käynnistymisen, niin sehän täytyisi melkein kokeilla. Tää kiinnostaa. Jotenkin mulla on semmoinen tunne, että olisiko öljypohja halki. Ei, kyllähän siellä öljy on. Joo, ei paha ollenkaan. Koneessa öljy paikallaan, eli periaatteessa jos tuo akku saataisiin tuosta henkiin, niin sitä voisi niinku kokeillakin. Alkuperäiset pakosarjat siellä näyttäisi olevan. Ehdin jo ajatella, että kun tuota putkistoa tuossa on päivitetty, niin olisi laitettu valmiiksi joku
joku headerit sinne, mutta eipä oo. Mistä tässä katsotaan, onko täällä jäähdytysnestettä ollenkaan? Tuollahan se on paisari. Siellä mitään on. Jopa nyt on. Pienen latailun jälkeen näyttäisi, että akku ottaa virtaa vastaan ja meillä ei mitään virheilmoituksiakaan täällä taulussa. Mites tää homma? Miköhän me kokeilla lähteekö se? Mites tää lähtee oikein? Okay. Siis no ops detected. Pitääkö tästä nyt jotakin? Mihin tää pitää tunkea? Äläkää nyt. Mulla on service column lock. Nyt se tuli takaisin toi ongelma. Toi estää käynnistymisen. En tiedä. Eikö tässä ole virtaa vai? Mikä se juttu oli? Pitääkö se tunkea tänne sitten, jos ei virtaa ole? Noin. Ei, mihin se meni? Uppoaa tänne koko avain. Kokeilla sitten. Pimeeni koko taulu. Shift to reverse. Laitetaan. Noin. Sitten pannaan vapaalle. Ei, nyt alkaa kauheeta. Sammutaan nyt perkeleen. No joo, koitetaan ladata tätä akkua. GM ei ole mitenkään tunnettu hyvistä sähköistä, niin en ole kyllä jotenkin säälittävämpää akunkenkään koskaan nähnyt kuin tässä. Tämmönen joku peltisuikale. Mutta siis se otti jo vastaan. Siinä alun perin oli niinku joku 4 volttia. Kokeillaan mitä se nyt näyttää. No ei se paljon enempää, jos se toi on. Tästä se nyt kun mä saan. Joo, no ei se ihme. Annetaan se nyt vähän aikaa latailla ja katsotaan lähteekö ottaa virtaa vastaan. Jos ei, niin sitten täytyy vähän varmaan säikäyttää sitä akkua. No mut hei. Yippee-ki-yay, motherfucker. Sitten, onko toi runko nyt sitten kiero vai ei? Sitä nopeasti vaan tässä karkeasti katoin, että tää puoli olisi ehkä sentin ylempänä. Ja vähän siltä se näyttää tossa. Tietenkin mulla on se vedettynä noilla liinoilla tohon ja rengaspaineet ja kaikki vaikuttaa, mutta todennäköisesti on kuitenkin. Mutta ei paha. Jos sentin verran ylhäällä, niin se saadaan varmaan. Se ei ole kovin pahasti tonne taittunut toi runkoaisa. Eikä siinä näy mitään varsinaisia lomahduksia tai mitään semmoista. Kaikki tukivarret on ehjiä, etu- ja apurungot näyttää ehjiltä. No niin, resiinakin sieltä hangesta on kaivettu, koska on nyt selvää se, että oikaisuhommiksi se menee. Se ei paljon ole, mutta se on vähän ainakin. Katsotaan, miten se lähtee siitä sujumaan. Tää lykätään se tonne tallin
nurkasta tonne laitaan nyt sen takia, että meillä jää sitten, ei tehdä nyt sitä virhettä, että tulee väärään kohtaan, koska meidän pitää saada tilaa tolle vetopuomille tänne eteen. Niin tunkataan se tohon ilmaan oikein niin paljon kuin saadaan. Tavoitteena olisi, että saa niin ylös sen, että saa tämän resinan lykättyä tosta alle ja miksei nyt saisi. Tuskin me tarvitaan niitä ruosteisia pukkeja siihen. Kurkataanpa sitten autoa alle vielä. Öljypohja näyttäisi ehjältä. Sitä mä vähän ajattelin, että se voisi olla hajalla, kun siitä puhuttiin jotain mechanical damageista. Jonnekin mettään se varmaan on mennyt, kun täällä on heinää ja rapaa niin paljon. Mä tiedän. Varsinaisesti näen niinku mitään ongelmia. Tästä tuolla takana. Siinä on vaihdelaatikko ja perä. Kaikki näyttää ehjältä. Tuosta nurkasta olikin joku kuva. Nyt ei varmaan. Nää tulee Copartilta, kun ne on jäänyt niillä trukeilla piikit tohon, niin ne jäljet on levästi sieltä. Samatin nämä tämmöset, mutta ei. Sinnekin on bensatankki sisällä, mutta en mä tiedä, kai se on vuotanut. Vaihdelaatikko. Joku Tremekki se on. T56. Tässä pitäisi olla. Jos hyvä tuuri kävisi, niin joku olisi se vaihtanut johonkin parempaa. Se ei ihan välttämättä maailman paras ole, mutta näyttäähän se tossa oleva alkuperäinen, että mikähän se on. Ja samaten tää perä on se heikko versio. No niin, vielä viimeinen yritys. Nyt on akku ladattu muutama tunti. Ei se ihan vaikuta iskussa olevaan. Tossa mulla on mittari, mä voin seurata, eli 11,5 volttia. Mä voin seurata sitten mitä tapahtuu, kun starttaa. Jos se sitten droppaa ihan merkittävästi heti, niin se on varmaan ongelma. Joo, sen verran mä opin, että ilmeisesti riittää, että avaimet on tuossa. Ja se pitäisi riittää siis. Kytkin pitää olla painettuna pohjaa. Siinä on joku juttu. Sitten vaan kokeilemaan. Jumalauta. Sehän lähti käyntiin. Tää shift to reverse. Alright. Mä luulen, että tähän on aika hyvä lopettaa tää video. Auto saatiin käyntiin. Siellä ei ole jäähdytysnesteitä, sen mä tiedän, ei viitti kauan käyttää. Mutta ehkä me nyt vielä kokeillaan kerran.
pannaan vaihe päälle, katsotaan. No. Kaikkihan toimii. Mikä helvetti tää nyt on? Shift to reverse. Sitten se on hiljaa. Se on niinku tyytyväinen sen jälkeen. Joo. No niin, se siitä tällä kertaa. Ensi kerralla taas jatketaan lisää selvittelyitä ja yritetään saada vähän selvyyttä tuohon runkoasiaan. Morjens.